Mulla on ilo olla vielä ennen ruokaa teidän esteenä ja toivottavasti tekin saatte ruokaa siellä, jotka olette jossakin videon päässä kaukaisuudessa. Kiitos siitä, että mut pyydettiin tänne puhumaan ja oli Jormalaisen Vesa, joka pyynnön laitto. Ehkä mut valittiin sen takia, että tähän haluttiin yksityisen sektorin kulmaa, mutta mä nyt kerron taustajia itsestäni ihan muutamalla sanalla. Mä oon tällaista terveydenhuollon tietotekniikkaa harrastunut varmaan vuodesta 1995 lähtien. Mulla on semmoinen historia, että mä oon nyt ollut 7. vuotta terveystalon johtavana lääkärinä, mutta sitten ennen mä olin Helsingin Uudenmaan sairaanhoitopiirin johtajan lääkärinä, ja siellä tietysti aika paljon joudun olemaan mukana siinä, kun sitä paikkaa sähköistettiin. Mulla on semmoinen työhistoria, että mä oon myöskin ollut Medisedata Oy:n hallituksen puheenjohtajana jonkin aikaa. Medisedata oli se, joka rakensi yliopistosairaaloiden potilastietojärjestelmä, eli tätä kokonaisuutta, mikä siellä tällä hetkellä on suurimmassa osassa vielä käytössä. Ja sitten se myytiin sieltä eteenpäin, joten on päässyt näkemään tätä maailmaa. Ja kun 95 ensimmäisissä seminaareissa oli, jota silloin se oli joku kaupallinen IR-nimisen firman järjestämä seminaari terveydenhuollon tietotekniikasta ja näistä asioista, niin ne asiat, mitä silloin puhuttiin, niin ne on ruvennut toteutua oikeastaan vasta 2010. Että 15 vuotta niitä nähtiin ja niitä rakennettiin. Ja pakko sanoa, että niin kuin tässä on jo kiitettävä siitä, että meillä on kanta. Sehän se on niin kuin huikea. Tässä on ehtinyt olla monenlaisia vaiheita tässä kannassa, ja kantaakin ehdittiin mollata ennen kuin se on ryhtynyt tulemaan niin kuin riittävän kattavaksi. Mutta että kyllä se kanta on ollut pitkänäköinen, ja se on hyvä, että meillä on joku niin kuin, tällainen tukijalka ollut, minkä päälle rakentaa. Nämä puheet aina välillä, että kun tulee aika korkealtakin poliittiselta tasolta, että tehdään yksi yhteinen järjestelmä ja niin poispäin, niin aina vähän hämmentää mua, kun meillä on ollut pitkän aikaa erittäin hyvä strateginen pohja sille ajatukselle, että meillä on yksi yhteinen paikka, minne dataa kerätään ja dataa siirretään siellä, mutta eihän tietojärjestelmä voi olla yksi yhteinen, ei koskaan eikä ikinä, koska jos se päivänä yksi on niin kuin haaveissa upea, ja sitten kun se saadaan, se on hetken on upea, mutta päivänä kaksi on jo itse asiassa vanhentunut, ja sitten sille tulee niin kuin murheet ja harmeet. Kyllä se järjestelmien pitää pystyä sinne evoluutioon ja kehittymään, mutta sen datan pitää olla jossakin. Ja jotenkin minä insinöörimäisesti ajattelinkin, että se data on niin kuin matriiseissa jossakin yhteisessä kasassa, ja sieltä sitten yhteiselle pelisäännölle sitä käytetään. No, vielä tästä niin kuin vähän esipuheena, kun mä yritän miettiä, että mitä meillä on tapahtunut viimeisen 15-20 vuoden aikana, niin Suomessa se positiivinen ismi, mikä meillä oli jo 90-luvut lähtien, oli se, että meidän pitää saada data yhteisesti käyttöön kaikille yhtä aikaa ja näkymän lähtien. Nyt tietysti ensisijaisesti se kyse oli siitä, että saatiin niin kuin toimintayksiköissä ne yhteisesti näkymään ja käyttöön. Niin samaan aikaan, kun kävi Jenkkikokouksissa, niin siellä oli toisenlainen näkemys. Eli Jenkkisairaala tai terveyskeskus tai mikä muu, niin niillä oli kriittisen tärkeää, että ne pystyivät raportoimaan siitä datasta ja tuottamaan sitä laskun, koska oli aina joku tapa tuotteistaa se laskuksi, koska se laskun maksoi vakuutusjärjestelmä. Joten siellä keskityttiin sellaisiin asioihin kuin, että miten pidetään huoli siitä, että kaikki asiat tulee kirjattua ja ne tulee laskutettua, ja myöskin keskityttiin siihen, että mikä on se toimintatapa, jotta se prosessi olisi mahdollisimman tehokas, koska se työn tuottavuus oli heille hirmuisen tärkeä. Ja heidän järjestelmissä, niin kun ne myyntivaltit oli sitten, että otettiin sähköinen järjestelmän käyttö, oli se, että näin parannetaan laskutusta vaikkapa 3%. Eli sillä oli tavallaan business case syntyi sitä kautta. Ja se oli se Jenkkien aikakausi silloin 90-luvulla tällaista. Ja meillä sitten oli siis päinvastainen. Meillä ei se työn tuottavuus ei ollut se juttu, vaan meillä oli se, että turvallisuus ja ymmärrys lisääntyy sille, että potilastieto on samaan aikaan kaikkien käytettävissä siinä samassa organisaatiossa. Jenkit oli valitettavasti viisaampia. Ne sitten, kun oli tämän saanut rakennettua, niin sittenhän sinne tuli kansallinen ohjelma, että, joka otti tavoitteeksi nämä samat asiat kuin meillä on siihen päälle, jonka jälkeen heidän järjestelmänsä olivat sekä työn tuottavuutta tukevia että tiedon jakamista tukevia. Ja mä nyt näkisin, että
tämä on niin kuin oikein kiveen kirjoitettu ja todistettu, että nyt kun Suomeen rupeaa tulemaan epikkejä ja muita, niin se tarkoittaa, että jenkit onnistu maailmanvalloituksessa ja ne pystyy tekemään järjestelmiä, jotka ottaa isompia asioita huomioon. Mutta ei meidän pitäisi lannistua tässä, vaan meidän pitää lähteä siitä, että meillä on jotakin vielä isompaa täällä. Ja siinä mielessä kanta on vähän vielä isompaa. Ja kannan päälle, jos pystytään luomaan järjestelmiä, jotka tukee sekä tietysti sitä niin kuin turvallisuusnäkökulmaa ja niin kuin tietonäkökulmaa, mutta myöskin työn tuottavuusnäkökulmaa ja prosessinäkökulmaa, niin meillä on mahdollisuus päästä eteenpäin. Ja nyt tämä tuottavuus ja prosessinäkökulma pitää tulkita laajasti, ja se pitää tulkita vähän niin kuin tämän otsikon mukaan, että mitä mahdollisuuksia potilastiedon arkiston käyttöönoton jälkeen. Eli mitä se voisi olla sitten se maailma, jossa se tiedon käytettävyys toisikin jotakin ihan uutta ja isompia arvoista. Ja tässä mä nyt sitten viittaan siihen Maritan Korhosen ensimmäiseen kalvoon, jossa hän viittasi siihen, kuinka IBM on tulossa Suomeen ja Watsonia haetaan tänne ja muita. Niin me ollaan nyt edellä meidän lainsäädännöllisessä tilanteessa. Kun meillä on kanta ja meillä on sitten tämä sekundaaritiedon käytön lainsäädäntö tulossa, niin me ollaan edellä muuta maailmaa, ja nyt jos mietitään, että milloin edellisen kerran Suomi on ollut jostakin edellä, niin me oltiin 90-luvulla edellä, kun me murrettiin puhelinvälityksen monopoli, eli että ensin kotimaan puheluita sai välittää muukin kuin paikallinen puhelinyhdistys, ja sitten kaukopuheluita sai siis välittää, että ne tiputettiin, murrettiin telemonopoli, ja sitten murrettiin ulkomaanpuhelumonopoli. Ja muistatte siis yhdessä yössä ulkomaanpuheluiden hinnat tipahti alle puoleen siitä, mitä ne oli ollut. Nyt meillä kaikilla on kännykät ja muut. Ja samalla kun me tehtiin se murros siitä, että me murrettiin telemarkkinainen pelisäännöt, että miten puheluita sai välittää, niin samaan aikaan meillä oli teknologinen kehitys Nokialla hyvässä vaiheessa, ja valtiovalta tuki myöskin sitä, jonka jälkeen yhtäkkiä meille syntyi telesektori, joka oli pitkän aikaa meille aika iso moottori, ja kyllä mä väitän, että se vieläkin on meille moottori, vaikka me on se osa sitä Nokiaa menetetty, niin meillä olisi mahdollista rakentaa tämä samanlainen niin kuin yhteiskunnallinen kasvumoottori myös tästä terveydenhuollosta. Et jos me vaan nyt pysytään niin kuin muutama vuotta edellä muuta maailmaa, niin kuin nyt me taas olemme pääsemässä tässä asiassa edelle, ja hyöty käyttää se, ja ollaan tosi avarakatseisia, niin me kenties luodaan tänne semmoinen teollisuuden haara, mitä me ei ole osattu miettiäkään. Eli että me mennään niin kuin pidemmälle kuin mitä me tässä nyt ollaan itse hakemassa välttämättä niin kuin meidän niin kuin omien kansalaisnäkökulmien kautta, vaan me ollaan pääsemässä tälle myöskin niin kuin teollisuusnäkökulmaan, ja tätä mä kovasti tukisin. Mut tässä nyt sitten mennään tähän ihan niin kuin tämän mun varsinaiseen aiheeseen, niin mä otin tähän alkuun muutaman dian, tai itse asiassa 3 diaa siitä, että miten tämä nyt on niin kuin kirjoitettu STM:ssä kautta THL:ssä, niin kuin tämä tulevaisuus, minkälaista on haluttu näyttää. Ja tuossa on ympyröity nimenomaan toi, että niin kuin vähän näitä vastuukysymyksiä tämän tietoasian kohdalta. Ja tässä on todettu, että kun maakunta järjestää, niin maakunta myös vastaa. Ja mistä se vastaa? Se vastaa siis ohjauksesta. Siltä tulee ohjauskyvykkyys. Ja nimenomaan se vaati ohjauskyvykkyys siitä, että se varmistaa, että palvelut on yhteensovitettuja. Yhteensovittaminen ei onnistu siis ilman dataa. Se on kuin vääjäämätön juttu. Ja jos niitä haluaa yhteensovittaa tilanteessa, jossa me olemme hyväksymässä, mä käytän semmoista sanaa, mitä te muut ette käytä, mutta me olemme hyväksymässä markkinaehtoista terveydenhuoltoa. Koska se on markkinaehtoista, kun sinne tuodaan valinnanvapausjärjestelmä ja palveluntuottajat muutetaan yhtiömuotoisiksi perusterveydenhuollossa, ja yhtiömuotoisena palveluntuottajana saa olla kuka tahansa, niin Finska, se on markkinaehtoista toimintaa. Ja markkinaehtoisessa toiminnassa, niin silloin niitä datan käyttäjiä on paljon ja datan tuottajia on paljon, ja jos nyt sitten se, joka maksaa tämän markkinaehtoisen toiminnan, haluaa sille jotain tehdä, niin sen täytyy kyllä analysoimaan sitä dataa ja käyttämään sitä. Ja vaikka puhutaan asiakkaasta niin kuin palvelujen lähtökohtana, että se on tuossa keskellä, niin yhä jälleen maakunta vastaa siitä, että palvelut on yhteensovitettu. Eli tässä on niin kuin ihan selkeästi otettu kantaa siitä, että meillä on niin kuin isä aurinkoinen, joka pystyy sieltä päältä katsomaan, että tapahtuu järkeviä asioita.
Ja tämähän on siis se meidän haaste. Sitähän me nyt täällä olemme. Tavallaan THL tässä on nyt siinä isäaurinkoisena tällä hetkellä ja STMkin. Mutta tästä tulee myöskin jatkossa se iso haaste ja kysymys, koska se yhteensovittaminen, sieltä täytyy olla niin kuin porukkaa, joka kykenee tekemään sitä viisaasti ja siten, että eivät kahlitse, mutta tuovat mahdollisuuksia. Ja vielä kolmantena, Diana, niin puhutaan palvelun tuottajan roolista, niin myöskin tuottajalle on asetettu tässä meidän uudistuksessa velvoitteita. Myös tuottajan on varmistettava siitä, että palvelukokonaisuus toteutuu ja palveluketjut toimii sovitusti. Ja nimenomaan tuossa tulee mieleen tämä sana sovitusti, eli jossakin pitää sopia tämä juttu. Ja silloin mä palaan noihin aikaisempiin dioihin, sen sopijahan tässä näkökulmassa täytyy olla sitten se tilaaja, se järjestäjä, se maakunta. Mutta kyllä mä tietysti näen tästä vielä yhden tason ylemmäksi, ja mä näen sen nimenomaan julkisen vallan, eli STM kautta sen asiantuntijavirasto THL, niin niittenhän täytyy olla niitä, jotka tuo siihen ne puitteet ja rakenteet sille, että mitä tällä palvelukokonaisuuksilla tarkoitetaan, koska ei niitä tietenkään voi 18 maakunnasta kaikkia keksiä uudestaan ja niin kuin jokaista varten. Ottaa vielä huomioon sen, että mistä tästä ei hirveästi puhuta, mutta kun mehän eletään valinnanvapausmaailmassa, joka ei ole pelkästään maakunnan sisällä, vaan sehän on maakuntien välinen. Meillähän on jo nyt tällä hetkellä tilanne niin kuin erikoissairaanhoidon osalta, että on syntynyt julkisen sektorin kilpailu. Pirkanmaan sairaanhoitopiiri on perustanut pieniä alaosakeyhtiöitä, jotka tuottaa, ensin ne tuottaa siellä omalla alueella, ne tuottaa silmiä ja sydäntä ja lonkkaa, mutta sitten ne tekevät niille vielä omat yhtiöt, jotka ovat tämmöisen julkisomisteisen, yksityisomisteisen sekoituksia vielä, että niiden omistuksetkin on monimutkaisia, mutta että ne toimivat vaikkapa täällä Helsingissä ja houkuttelevat potilaan ensin yksityisellä rahalla sinne vastaanotolle ja muuttavat sen simsalabim julkisen rahan käynniksi ja siirtävät omaan maakuntaansa hoidettavaksi. Eli meillä on niin kuin Niin nämähän on ketjuja, jotka pitäisi jonkun sieltä päältä pystyä katsomaan, ja mä en niin kuin haluaisi jättää tätä pelkästään niin kuin maakunnan asiaksi, vaan kyllähän tämän täytyisi olla niin kuin isompi asia miettimään, että mikä tämmöinen hoitoketju on. No kun puhutaan tästä tiedon sitten, tietenkin potilastiedon arkisto on ihan selvää, että siinä puhutaan kliinisestä tiedosta ja potilastiedosta, mutta että Ja tämä viittaa siihen niin kuin meidän niin kuin ihan ensimmäiseen ismiin ja siihen tavoitteeseen, visioon, mikä jo 90-luvulla oli, että kaikki tieto olisi kaikkien käytössä samanaikaisesti. Silloin puhuttiin kaikkien asiantuntijoiden käytössä. Siis kaikkien, kun lähdettiin siitä, että mikä on sairaalan tilanne, niin sairaalassa ennen kuin kaikki siirtyi paperilla ja röntgenkuvat siirtyi filmillä, niin yhtäkkiä kun saatiin sitten tämä digitoitu, niin se ilo oli se, että samassa sairaalassa kaikki hoitoon osallistuvat näki sen kaiken valmistuvan tiedon samalla hetkellä. Ja se oli niin kuin se vaihe ykkönen. Ja vaihe kakkonen oli se, että sitten samalla maakunnan alueella, siis tai saman kunnan alueella, joko aluetietojärjestelmän tai jonkun muun avulla, niin pystyttiin tarjoamaan sitten edes niin kuin parin organisaation välille, eli terveyskeskuksen ja sairaalan välille se tiedon välittäminen. Mutta jos puhutaan siitä, että nyt kun tästä potilastiedon arkistosta, ja kun se on valmistunut, niin periaatteessa about tämähän toteutuu sitten kaikkien välillä, tämä kliinisen tiedon yhteinen näkyvyys samanaikaisesti, mutta tarvitaanko sitten jotakin muuta? Tarvitaanko operatiivista tietoa siihen, että pystytään jatkossa hoitoketjuja järjestelemään ja hoitokokonaisuuksia järjestelemään? Kun jatkossakin varmaan on toive, että se potilas, sen lisäksi, että hän on kirjautunut valinnanvapaus terveyskeskukseensa, sote-keskukseensa, niin kyllähän yhteiskunta varmasti kuitenkin jotenkin toivoo, että se panispa sen nyt vähän rahaa vielä ja ostaisi osan palveluista kokonaan yksityisesti, koska se on pois sitten verorahoitteisesta järjestelmästä. Ja osa niistä palveluista voi olla sellaisia, että se palvelu voi olla niin kuin hyvin monimutkainen ja monimuotoinen, että siitä palvelun osasia voitu hakea monesta paikasta. Mutta jos joku sitten joutuu niin kuin tilanteeseen, jossa se pitäisi niin kuin suunnitella ja rakentaa hoitoketjua ja hoitokokonaisuutta, niin se kenties saattaisi tarvita jotakin muutakin tietoa. Vai tarvitseeko? Ja mulla ei ole itse asiassa ihan omaa vielä vastaus tähän, että riittääkö tuo kliininen tieto tai se tieto, mitä me kerätään tällä hetkellä sinne kantapalveluun, vai pitäisikö siellä olla jotakin muutakin? Kun nyt ajattelette, että mitä tietoa nyt palvelutapahtumassa niin kun syntyy, niin siellähän syntyy
kun palvelutapahtuma varataan tai kun se on tehty, niin siellähän on ajanvaraustietoa. Siellä on siis paikkatieto, missä tapahtuu, mihin kellonaikaa tapahtuu. Luultavasti jotain jatkumosuunnittelua, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Siellä saattaa olla niin kuin asiakkaan antamaa niin kuin sisäisen prosessin, kun tieto saattaa olla asiakaspalautteita. Siellä voi olla niin kuin vaikka tämmöinen Net Promoter Score-kysely. Siellä on monenlaisia juttuja, mitä siellä niin kuin organisaatiossa on sisällä, jotka sitten niin kuin voisi sanoa, että niille, ne eivät tule niin kuin relevantteja tämän, niin kuin, tämän keskitetyn datan osalta. Mut yhäkin on niin kuin pikkusen kysymysmerkkinä, että olisiko joku vai eikö ole. Mä kannatan sinänsä sitä, että pyrittäisiin olemaan mahdollisimman selkeitä ja pärjäämään niin kuin minimidatalle, että ei vaadita niin kuin liian datan tuottamista. Operatiivinen tieto, niin sit tulee hyvin monimutkaista, jos sekin ruvetaan keräämään valtakunnalliseen arkistoon, mutta kun rakennetaan hoitoketjuja, että jos siinä hoitoketjussa on voimakas alihankintaverkosto, viittaa vaikka siihen sairaanhoitajaliiton puheenvuoroon, että siellä yksittäiset sairaanhoitajat haluaisivat pystyä tuottaa kotipalvelua. Ja joku tuottaa fysioterapiaa. Ja joku tuottaa koko sen sairaalaosion siihen. Ja sitten kun näitä niin kuin joku kutoo sille potilaalle, tekee hoitosuunnitelman, että jatkossa nuo hoitaa tämä ja tämä ja tämä. Ja näistä julkisen vallan maksamia on nämä. Ja sitten tansa voit ottaa niin kuin omalla rahalla päälle siihen, niin tarvitaanko siihen tämä valtakunnallinen palvelu, tietohallintopalvelu siihen päälle sen datan jakamiseen, vai onko niin, että tämä on niin kuin paikallinen toimijoiden keskinäinen liittymä, joka sitten itse sopii keskenään siitä, että kuka tekee mitäkin ja ainoastaan jakaa sen kliinisen datan sieltä päältä. Ehkä mä olisin taipuvainen tähän viimeisimpään ajatteluun, mutta tämä on niin kuin asia, mitä pitää pyörittää nyt koko ajan tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana. No, tosiaan. Tästä mä ehkä jo äsken mainitsinkin, niin kun odotuksethan meillä tässä niin kun on toistaiseksi vielä aika samat kuin mitä on ollut siinä, kun tuotiin sähköiset sairauskertomukset terveyskeskuksiin ja sairaaloihin, että datan yhteinen käytettävyys ja näkyvyys kaikkialla, mutta me olemme siirtyneet askeleen pidemmälle, kun me mietitään sitä, että tässä olisi niin kun se asiakas, se potilas olisi jo yksi datan hyötykäyttäjä. No, mitä se meille tällä hetkellä näyttää? Miltä se näyttää? Nythän se näyttää siltä, että me on niin kuin luotu potilaalle tällä hetkellä mahdollisuus julkisen vallan toimesta nähdä, että mitkä on reseptit ja mitkä on niin kuin kertomuskirjaukset. Ja sehän on se aikamoinen hyppy verrattuna aikaisemmasta, mutta että onko tämä riittävä? Että pystyisikö sille potilaalle tuomaan ne enemmän kuin pelkästään fragmentaarista tietoa? Sitten tietoahan voisi analysoida ja sitä voisi tuoda ihan erilaisella niin kuin erilaisella jalostusasteella hänen käyttöönsä kuin mitä se tällä hetkellä on, ja mä palaan siihen jalostamiseen tässä esityksessä vähän myöhemmin. No mitä tällä hetkellä meillä uupuu? Ja tietysti mikä on tunnistettu, että uupuu, mutta että mehän on yhä jälleen palaan siihen, että kun meidän se ensimmäinen visio oli se, että olisipa se tieto nyt kaikkien käytössä samanaikaisesti. Tiedettäisipä se, ettei tarvitse ottaa kaksinkertaisesti samoja laboratoriokokeita, tai että tiedettäisiin, että mitä on tehty erikoissairaanhoidossa, kun potilas on perusterveydenhuollossa tai työterveyshuollossa. Mutta että se on vasta alku. Tämä datahan mahdollistaa ihan toisenlaisen niin kuin lähtökohdan ja toisenlaisen niin kuin tavan johtaa terveydenhuoltoa, johtaa niin epidemiologisesti, silleen THL-mäisesti, tai johtaa ihan yksittäinen lääkäri vastaan yksittäinen potilas siinä maailmassa, tai sitten siinä terveyskeskuksessa tai sairaalassa. Ja mun väittämä on, että tällä hetkellä tätä potilastietoa ei juuri käytetä johtamisen työkaluna. Eli tämä on vieläkin äärimmäisen niin kuin yksilökeskeistä, eli potilas menee asiantuntijan vastaanotolle, on se sitten lääkäri, hoitaja tai joku muu. Ja sitten siellä me luotamme siihen, että siinä yksittäisessä asiantuntijakohtaamisessa tehdyt asiat olisi oikeita. Että siellä on tehty kaikki niin hyvin kuin mahdollista ja tämä hyöty on sitten mahdollisimman suuri eteenpäin. Mutta sitten mun väittämä on, että näin ei ole. Mun väittämät siitä, että se on niin kuin ihan hyödyllinen tapahtuma, se kohtaamistapahtuma, mutta se, että onko se tehty niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla vai keskiarvoisesti, vai onko se jäänyt vajaaksi, niin mun väite, että se on jotain siitä keskiväliltä.
Että semmoinen niin kuin huippulaadukasta kohtaamista ei juuri ole, ja meillä ei ole todisteita, että se olisi huippulaadukas, ja itse asiassa mulla on todisteita siihen, että se ei ole ihan huippulaadukas. Ja pystyn käyttämään ihan omaa organisaatiota ihan avoimesti siinä niin kuin esimerkkinä teille. Ja mulla on tähän rakennettu teille esimerkki siitä, että miten sitä dataa, nyt, miten me ollaan nyt meidän organisaatiossa terveystalossa ryhdytty käyttämään sitä johtamisen työkaluna ja tekemään siitä niin kuin analyysiä ja jalostamaan se toisen näköiseksi data ja nimenomaan ehkä tämmöiset vähän enemmän epidemiologista ja massa-ajattelutyyppiseksi, josta sitten pääsee pureutumaan yksilödataan. Ja tämä on semmoinen maailma, minkä pitää niin kuin tavallaan jatkossa olla laajempaa kuin organisaation sisäinen toimintamalli, vaan sen pitäisi olla kaikkea tätä dataa jalostava. Mutta mä näytän siitä kohta esimerkin. Ja nyt mä oon niin kuin tavallaan iloinen, että tämä on hyvin tunnistettu kuitenkin tässä yhteiskunnassa, että kun meillä on tulossa tämä laki sosiaali- ja terveystietojen tietoturvallisesta hyödyntämisestä, eli tämä oli se sekundäärikäytön laki, mihin se Maritta Korhonen viittasi siinä alussa, niin tämähän on niin kuin älykäs laki. Ja mä niin kuin uskallan tunnustaa avoimesti, että joku voisi sanoa, että me olemme siirtyneet laittomalle puolelle, mutta ei ole. Me ollaan tosi tarkkoja terveystalossa, että me ollaan lähdetty hakemaan näitä, että mitä me voidaan tehdä jo nyt ennen kuin tämmöinen lainsäädäntö on olemassa. Ja me ollaan lähdetty mylläämään tilastonäkökulmasta sitä aineistoa, jotta me ei vahingossakaan jouduta niin kuin lääketutkimuksen lainsäädännön alle, koska sitten kaikki pysähtyy sillä siunaaman sekunnilla. Mutta että nyt kun on tullut tuo laki, niin toi tulee niin kuin auttamaan kaikkia meitä organisaatioita siinä, että me ei tarvitse olla enää niin pelokkaita sen suhteen, että mitä me voimme tehdä sillä tiedolla, mitä meillä on kertynyt sit meidän organisaatiosta. Koska jos nyt oikein niin kuin tarkkoja ollaan, niin kaikki tämmöiset puheet Germanitzerista ja muistakin, niin nehän on ollut niin kuin semilaillisella laittomalla alueella, kun puhutaan, että tunnistamme suurkuluttajat potilastietojärjestelmistä, niin kuka sen tunnistaa, siis kuka on se care manageri, onko sillä hoitosuhde siihen potilaaseen oikeasti. Joku voisi sanoa, että ei sillä ole mitään hoitosuhdetta, ei sillä ole mitään oikeutta mennä penkomaan järjestelmiä ja hakemaan, että sieltä on niin kuin Möttösen Liisa onkin tämmöinen, jolle pitää laittaa henkilökohtainen avustaja ja soittaa sille, että älä käykään 10 kertaa lääkärissä, vaan käy vain 3 kertaa täällä ja 2 kertaa tuolla. Eli me ollaan niin kuin ollut vaikealla alueella, mutta kun tämä lainsäädäntö etenee tässä, niin potilastiedon ja yleensäkin sen tiedon, mitä on syntynyt niin kuin terveydenhuollossa ja sosiaalipuolella, sen niin kuin palvelun tuottaja saa käyttää sitä laajemmin oman toiminnansa ja sen hoidon kokonaisuuden kehittämiseen. Ja sitten sen lisäksi tämä mahdollistaa sen, että jos vaikkapa THL-viisaudesta sen niin keksii, niin tätä, kun siinä pystyy yhdistämään eri organisaatioiden välistä tietoa, joko niin, että joku osaa hakea sen luvan THL, tai sitten viranomainen tajuaa sen itse ja rakentaa siihen jonkun uuden palvelun päälle, niin se mahdollistaa niin kuin ihan toisen tyyppisen data-analytiikan. Ja mä väitän, että me emme osaa kuvitellakaan, mitä kaikkia iloja siitä voi tulla, mutta ehkä nyt, jos teillä on, jolla on joku Android-puhelin tai iPhone-puhelin, joka yhtäkkiä niin kuin työpäivän päätteeksi osaa kertoa, että kotiin on matkaa 25 minuuttia ja ruuhkaa on vähän, niin kukaan meistä osaisi niin kuin pohtiakaan tuommoista joku vuosi sitten, että puhelin rupeaa meitä neuvomaan tuommoisessa asiassa. Ja sitten moni sanoi, että eihän tuosta mitään hyötyä, mutta sitten meistä kuitenkin 3 vaikka 100 sanoi, että tästä olikin hyötyä. Niin kuin yhtäkkiä meillä rupeaa tulemaan erilaisia palveluja, joilla saadaankin ihan toisenlainen niin kuin analytiikka, kun rupeaa ohjaamaan meidän toimintaa. Samaa se tulee, että se ohjaaminen tapahtuu tässä terveydenhuollossakin, että me pystytään niin kuin ennustamaan ja ohjaamaan huomattavasti aikaisempaa paremmin. Ja toinen niin kuin nerokkuus, mikä tässä on tulossa, niin on tuo EU:n tietosuoja-asetus, missä tietysti meitä kaikki on peloteltu siltä, että EU:n tietosuoja-asetus tuo meille aika paljon niin kuin rajoitteita, ja jatkossa vielä sitten, kun sen potilastietoa käyttää väärin, joku pöllii jonkun tietoalkion, niin ne sanktiot palvelun tuottajalla on äärettömän suuret. Ensinnäkin ne velvollisuudet, että pitää ihan muutamassa tunnissa tai 70 tunnissa osata niin kuin ilmoittaa kaikki nämä haasteet niin viranomaisille kuin niille ihmisille, joiden tieto on kenties ollut hauraasti
niin kuin pöllittävissä siellä, mutta sen lisäksi niin sieltä voi tulla äärettömän suuria taloudellisia sanktioita sille, niin kuin tällaisesta, että kun väärinkäytös on päässyt tapahtumaan. Ne on useamman prosentin esimerkiksi yrityksen liikevaihdosta. Ja muistakaa, nämä on sitten osakeyhtiöitä, sitten nämä perusterveydenhuollon tulevat sote-toimijatkin, että varmasti koskee niitäkin ihan samalla tavalla nämä sanktiosäännökset kuin ketä tahansa muuta, mutta se ei tuo pelkästään negatiivisia asioita, että se tietosuoja-asetus, se tuo positiivisia. Siellä on ihan huikea kohta. Se mahdollistaa terveystietojen käytön ennaltaehkäisevän tarkoitukseen ilman suostumusta. Ei tarvita enää Suomen valtion, eikä tarvita THL niin valmistelua siitä, että näistä suostumuskysymyksistä. Tämä on voimassa olevaa lainsäädäntöä ilman, että Suomi tekee mitään ratifiointia enää. Niin kuin vuonna 2017, onko se nyt huhtikuussa vai 2018. Mä en nyt muista, koska tämä astui voimaan, about vuoden, puolentoista vuoden päästä. Mutta tämä on niin kuin nasta siinä, että se on ihan sama, mitä täällä tehdään ja pohditaan. Toi tulee olemaan voimassa olevaa lainsäädäntöä, joten me pystymme meidän järjestelmästä poimimaan siis erilaisia riskejä meidän potilaille, ja me voidaan kommunikoida niille ihan tuosta vaan surutta, miten tahansa. Tänhän pitää sitten jatkossa olla isompaa kuin pelkästään se, että se tapahtuisi organisaation oman tiedon pohjalta, vaan tässähän täytyisi nimenomaan pystyä hyötykäyttämään Kanta-arkiston datamassaa. Eli kun siellä on nyt, otetaan nyt vaikka yksinkertainen esimerkki, että jollakin on sellaiset veriarvot, että niistä semanttisesti päättelemällä voidaan todeta, että tässä on joku riski. Tai jollakin on joku sellainen lääke, jonka käyttämisessä syntyy tiettyjä riskejä jossakin tietyssä tilanteessa. Tai löydetään myöhemmin se tieto siitä, niin sieltähän pitäisi pystyä vain niin joku rakentaa SQL-algoritmin sinne ja poimii ne kaikki potilaat ja lähettää niille kaikille SMS-viestin tai sähköpostin tai kirjeen tai mitä nyt tahansa keksitäänkin, ja se pitäisi pystyä viestimään. Eli pitää päästä, niin kuin, ja tästä tulee se haaste, mikä on se toimija ja kuka tätä tekee. Että onko se terveystalo, niin kuin itse asiassa me tehdään nyt jo, vai onko se maakunta, vai onko se joku vielä korkeampi instanssi. Ja nyt mä näytän teille nyt esimerkkejä vaan, että mitä me tehdään, ja mä joudun käyttää tähän nyt 10 minuuttia tähän esimerkin käyttöön, mutta musta tämä niin kuin aukaisee ehkä toivottavasti jollekin teistä silmiä, ja tämä, että mitä me on nyt rakennettu niin kuin sen oman datan päälle. Mehän käytetään semmoista potilastietojärjestelmää kuin Dynamic Health, sitä pyörittää tieto meille, me ostetaan sieltä se, maksetaan rahnat siitä, ja totta kai se oli meillekin yhtä haastava, kun kaikki tietojärjestelmät, että data on sen syöväreissä, mutta me jossakin vaiheessa ymmärrettiin, että kun meillä on, kun me tuotetaan about 12% Suomen potilaskäynneistä, meillä on 2,5 miljoonaa käyntiä, että meillä on sitä datamassaa valtavasti ja se on koko Suomen kattavaa, niin meidän täytyy päästä muuhunkin tietoon kuin taloudellisiin tietoihin ja suoritetietoihin, vaan meidän pitää päästä kliinisiin tietoihin käsiksi, ja niin me sitten pienen neuvottelun jälkeen saatiin ratkaistua asia niin, että me saatiin rajapinnat auki siihen meidän potilastietojärjestelmän tietokantaan ja ruvettiin rakentaa itse päälle analytiikkatyökaluja. Ja nyt me rakennettiin tämmöisen kliinisten tai kroonisten sairauksien hoidon ja ennaltaehkäisyn seurantatyökalu. Me itse nimettiin sen meille nimelle Etydi. Se on meidän niin kuin sisäisen työkalun nimi on Etydi, mutta että idea on, että se on siis tämmöinen raporttityökalu, joka käsittää niin kuin laajan, sillä puhutaan laajalti tästä raportoinnista. Se on benchmarking-työkalu ja raportointityökalu, ja jos mä aloitan siitä, että mitä se on vaikka yksityiselle lääkärille tai hoitajalle, se on, lääkäri näkee vaikkapa yhdeltä näytöltä valitsemalla vaikka sairausryhmäksi diabeteksen, että kuinka monta diabeetikkoa hänellä on käynyt viimeisen vuoden aikana. Ja se diabetesmääritelmä, se on niin sitä fiksu, että se pystyy poimimaan sieltä kelloon annettu ICD-10-koodi diabetes, mutta sen lisäksi se poimii ne, joilla laboratoriodiagnostiikan perusteella olisi diabetes, mutta kukaan ei antanut sille koskaan diagnoosikirjausta diabetes. Eli se antaa ensinnäkin tämän N-määrän ihmisille. Sitten se katsoo, että kertoo suhteessa käypähoitosuosituksen niin kuin tutkimuksiin, mitä siellä pitäisi tutkia. Se kertoo, että sinun potilaaltisi nämä tutkimukset, kun on tehty, niin niiden tulokset, tuloskeskiarvot ovat nämä ja nämä. Sitten se antaa vertailla sen
koko terveystalon tuloksia, eli sä näet, onko sun potilaat paremmassa vai huonommassa hoitotasapainossa. Mutta se myös osoittaa, että kuinka hyvin sä ja kuinka, millä kurilla sinä olet muistanut ottaa, että ootko ottanut 100%, 50% vai 10% nämä eri käypähoitosuosituksen asiat, mitkä vuosittain pitäisi minimissään ottaa. Eli yhtäkkiä se näyttää komplianssi, niin kuin tavallaan tässä tapauksessa lääkärin komplianssin, että oletko sinä toteuttanut käypähoitosuositusta oireellisesti vai vähemmän oireellisesti ja missä kohtaa sä slarvaat eniten. Eniten slarvataan diabeteksessa muuten valkuaisvirtaisuuden tutkimisessa. Se on niin kuin ihan, se alkoi niin, että meillä oli vain alle 20% oli tutkittu se. Ja tietysti kun tämä lähti korjaantumaan, niin sitten on nähty, kun ihmiset näkee sen, niin ne heti korjaantuu. Kolesterolit muistetaan ottaa suurin piirtein 80%, tai se LDL-kolesteroli. Eli yhtäkkiä me tuodaan näkymys niin kuin kliiniselle lääkärille siitä, että mikä on hänen lainausmerkissä potilasklientteeli, mikä on sen hoitotasapaino, ja mikä on se hoitotasapaino suhteessa terveystalon kokonaisuuteen, ja millä prosentilla hän on niin kuin noudattanut käypähoitosuositusta. Ja samalla meille, kun me tehdään työterveyshuoltoa, niin meillä näyttäytyy myös siinä se, että kuinka paljon on sairauspoissaoloja tällä potilasryhmällä. Eikä tässä vielä kaikki, koska tämän jälkeen, kun me näytetään tämä diabetesryhmä, niin kun tähän poimii, sitä potilastietojärjestelmästä ne parametrit, jotka määrittää, että sillä on diabetes, niin se pystyy myös määrittämään ne, että ketkä eivät enää ole terveitä, niin kuin jolloin ei ole kaikki kunnossa, vaan niillä on niitä samoja diabeteksen riskitekijöitä, eli kuuluvat niin sanottuun prediabeetikkojoukkioon. Ja niitähän on kolminkertainen määrä. Eli yhtäkkiä meillä on tullut ennaltaehkäisyn näkökulma tähän järjestelmään. Eli ei pelkästään, että sä näet ne sun potilaat, jotka on huonossa hoidossa tai hyvässä hoidossa, vaan myöskin ne, jotka eivät ole vielä varsinaisesti niitä sairaita, mutta ovat matkalla siihen sairauteen. Jokaisen näihin ryhmiin pääsee porautumaan. Siellä on näyttö, joka mahdollistaa niin kuin sen päivän tulevat potilaat, eli ihan toisenlainen niin kuin työskentelytapa tälle, eli se hälyttää sulle, että sulla on tulossa Juha Tuominen potilaana numero 3, ja hänellä on nämä riskit, on sitten diabetes tai vaikka alkoholi tai joku muu. Ja sen lisäksi tämä meidän lääkäri pystyy käyttämään tätä segmentointityökaluna, kun työterveyshuollossa lääkärillä voi olla vaikka vastuuna joku asiakkuusyritys, vaikka THL. Niin yhtäkkiä se näkyy, että oho, THL:stä 3% sairastaa diabetesta, 6% on sairastumassa, on prediabetikkoja, näiden sairauspoissaolot ovat tämä ja tämän pituisia. Sitten se näkee, että täällä on alkoholihaasteisia, jolloin niin kuin maksasairaudet tai alkoholihaasteet, niin niitä on vaikka 4% yksikköä. Ja jälleen näistä kaikista myös näkyy niiden sairauspoissaolokokonaisuudet. Hän saa yhtäkkiä työkalun kommunikoida THL:n henkilöstöjohtajalle, että teillä on tämmöisiä riskejä täällä, niiden rahallinen arvo on näin ja näin suuri, koska sen sairauspoissaolot muuttuu rahaksi ihan tuosta vaan. Ja pitäisikö meidän tehdä yhdessä jotakin? Ja vaikka THL ei haluaisi yhdessä tehdä mitään näille, niin meidän lääkärit kuitenkin osaa tehdä kohdennetusti, ruveta tekemään näitä toimia. Ja kun me on tehty tätä työtä, ja tässä on se näkymä, esimerkiksi tuota ylintä käyrää te ette löydä mistään, kun toi keskioranssi käyrä on se, että mikä on diabeteksen insidenssi DEHCOn mukaan Suomessa, ja sehän on otospohjainen insidenssi. Mutta toi alempi käyrä on meidän todellinen insidenssi meillä, meidän aineistossa, joka varmaan voi olla vinoutunut terveystalossa, mutta se on meidän insidenssi, että kuinka paljon meillä on diabetikkoja eri ikäryhmissä. Mutta toi yliliitto, sininen käyrä, sitä te ette saa mistään, se on se prediabetikko-aineisto. Joten jo pelkästään se, että me on saatu tuo ylin sininen käyrä näkyviin ja tunnistettu nuo potilaat, niin siitä pitäisi meillä antaa niin kuin palkinto. Papukaijamerkki ainakin, mä toivon, että joku antaisi siitä. Koska nyt me on tehty sitä, mitä minusta perusterveydenhuollon pitäisi tehdä. Se kohdentaa ja löytää ne, joille pitää tehdä ennaltaehkäisevät toimenpiteet. Ja kun me tätä tehdään, ja kun tämä toimintamalli on olemassa, niin tätä sitten, niin me pyydettiin, että tätä VTT ja Vaasan yliopisto teki tästä arvion tästä meidän tavasta toimia, koska sitten meillähän totta kai tähän liittyy, että me koulutetaan sitten meidän lääkärit sen mukaan, että kun sä saat tämän näkyvyyden, niin sen lisäksi, miten hoitaa sitä diabetesta ja miten puuttuu niihin riskiryhmiin, niin tälle mallille VTT ja Vaasan yliopisto antoi arvoksi 2 miljardia euroa, josta ne ekstrapoloisi Suomeen, eli
tämä, jos sotessa tavoitellaan 10 vuodessa 3 miljardin säästöä, niin tämä on niin kuin leikillisesti tämän yksittäisen vuoden arvo on 2 miljardia, jos näihin päästettäisiin puuttumaan, koska se huonosti hoidettu diabetikko, se on 10 sairauspoistolopäivää enemmän pois töistä kuin se hyvin hoidettu sen MEA-aineiston mukaan. Ja yksi sairauspoistolopäivä, sen arvo on laskennallisesti työnantaja 350, eli siinä on 3,5 tonnin ero jo. Ja totta kai tässä on niin kuin työn tuottavuuslaskelmaa ja muuta, ja voi kritisoida tämmöisiä laskelmia monella tavalla, mutta että se on ihan sama vaikka 2 miljardia, jos 200 miljoonaa olisi 10 kertaa pienempi. Me puhutaan isoista rahoista, kuin mitä voidaan tehdä siltä, että ruvetaankin johtamaan kliinisesti kokonaisia ryhmiä, eli kohorttijohtamista. Ja mä näen, että tämä sote, tämän pitäisi nimenomaan mahdollistaa tämän tyyppinen toiminta. Ja nyt kun me puhutaan siitä, että miten se kapitaatiohinnoittelu pitäisi rakentaa sinne ja ne hintapalkkiojärjestelmät, niin nehän pitäisi rakentaa tämmöisten asioiden päälle. Nehän pitäisi rakentaa niin, että kun sulla on tietty asiakaskunta siinä sun sote-keskuksessa, niin siellä on kapitaatiohinta, totta kai jokin suoritepalkkiojärjestelmä on pakko olla siinä päällä, niin kuin Ruotsissakin on, ja sitten kolmantena on se laatuparametri juttu, ja tämä on se laatuosio siinä. Ja niin kuin potilasryhmiä voidaan hoitaa huomattavasti tehokkaammin, kun otetaan tämä tieto käyttöön. Ja tässä me palataan tähän kantaan. Että tämä on nyt semmoista, mitä me tehdään tässä meidän aineistolla, ja meillä on siis suuri aineisto, kun meillä on 10% tai 12% Suomen potilaskäynnöistä, mutta tätähän pitäisi pystyä tekemään kannan päälle. Ja tietenkin meidänkin haave on terveystalon on se, että se meidän järjestelmä imuroisi sieltä kannasta myös muiden tuottaman datan, jotta me saataisiin tähän meidän data-analytiikan päälle. Koska se on meidän kilpailuetu, että me osataan tehdä data-analytiikkaa. Mutta tietysti kannassa, sit kun se kantaa, niin mun kysymys kuuluukin, että kuka sitten on jatkossa se, joka tätä tekee? Et olemmeko ne meidän toimijat, jotka jatkamme tätä kehitystyötä eteenpäin? No, vastaus on, että varmasti ainakin me. Mutta mikä on sitten maakunnan, THL tai ODAn rooli? Koska ODAhan on vähän tätä samaa, että siellä on niin kuin, koska meidän seuraava askel on sitä, että jos me nyt tuotiin lääkärille tämä data nähtäväksi, niin mehän ollaan tuomassa se potilaalle se data. Meillä on siis oma terveyspalvelu, eli kännykällä tai netillä pääset sun terveys, minkä sitä kutsuu portaaliin, terveystiliin, jossa tällä hetkellä mä, niin kuin kerrotaan nyt aika triviaalitietoa käynnit ja labratulokset, sehän on niin kuin, vähän kuin esikanta, mutta vähän jalostuneemmassa muodossa. Mutta mun seuraava askelhan on se, että mehän olemme siirtämässä tätä hoitopolku- ja hoitoketjuajattelua, eli meille syntyy hoitosuunnitelma. Eli meillä nyt tällä hetkellä on jo, me on jo pilotoitu, meillä on jo monta tuhatta niin kuin tällä uudella tavalla rakennettu hoitosuunnitelma, eli lääkäri tämän etydin päällä tekee sen hoitosuunnitelman potilaalle, koska se poimii sieltä automaattisesti näitä riskejä, on sitten diabeettista joku muu kansansairaus. Sinne voidaan asettaa hoitotavoitteet. Mä vaikka esimerkki tavoitteena kerron, että nyt kun mä oon lääkäri, niin mua aina kiinnostaa nämä lääkäriasiat. Diabeteksessä potilaan kolesteroli pitäisi hoitaa siten, että LDL-kolesteroli on aina alle 2,5 vähintäänkin. Jos ajatellaan, että meillä tavallisilla kansallisilla pitäisi olla alle 3, diabetikossa pitää olla ainakin alle 2,5, jollei siellä ole sitten vielä jotain vielä niin kuin voimentavampia tekijöitä. No, meidän aineistosta, kun mä katson, niin meidän työterveyden diabetikot, jotka on hoidettu, niin sen niiden LDL-keskiarvo onkin 2,7, vaikka se pitäisi olla alle 2,5. Ja käytännössä yli puolella se hoito ei ole tavoitteessa vielä. Mä ihan surutta voin kertoa tämmöisiä juttuja, ei tarvitse hävetä ollenkaan, koska kukaan muu Suomessa ei tiedä tämmöisiä omista aineistonsa. Kukaan muu ei tiedä. Ruotsalaiset tietää, mutta Suomesta ei kukaan muu tiedä. Ja se, että me on tehty sen läpinäkyväksi, on johtanut siihen, että se paranee se tilanne. Mutta nyt me on mennyt siihen, että me tehdään tämä näkyväksi potilaalle, eli siihen hänen hoitosuunnitelmassa tulee ihan selkeä tavoite, että LDL-kolesteroli alle tämä ja tämä. Ja me tehdään se hoitosuunnitelma näkyväksi ja vähän erinäköiseksi, ja me tuotetaan se siihen oma terveyspalveluun, jolloin hän näkee sen myöskin vaikka kännykästänsä tai sitä tietokoneen ruudultansa. Mutta tällä hetkellä hoitosuunnitelma tulkitaan vähän niin, että kun se on sinne lääkäri kirjoittanut pitkän ritirimpsun sinne potilaskertomukseen, että se on hoitosuunnitelma. No onhan se sitä. Onhan se, koska siinä on joku suunnitelma, mutta se ei ole strukturoitunut, sitä ei seurata, se ei ole johtamisen työkalu. Me pyritään tekemään, että strukturoitu, jolloin se on mitattavissa. Silloin kun se on mitattavissa, niin silloin siihen pystyy tekemään kohdennettuja toimenpiteitä,
pystyy tekemään hälytyksiä, että ihmisiä pystyy muistuttelemaan asioista. Ja niin mä näen, että sen täytyy olla myöskin sen tulevaisuus tämän koko kannan jälkeen, kun kanta sisältää kaiken tämän tiedon, niin sitä pitää pystyä käyttämään niin kuin yhteisenä hyötykäyttöalustana. Siihenhän tietysti tämä ODAkin on niin kuin alusta, mutta mun, tavallaan se, että mä en ole pystynyt vielä ihan hahmottamaan, että kuka sen tekee ja miten sen tekee, koska kaikilla pitää olla maksaja. Tai niin kuin mä käytän nyt yksityissektorin edustajana, kaikilla pitää olla ansainta. Meidän jokaisen pitää ymmärtää se ansainta. Siinä pitää olla joku ansainta. Julkisen sektorin ansainta on se, että se lähettää, niin kuin sairaala lähettää laskun kuntaan. Se on se ansainta. Ja se ansainta on aika helppo vielä tällä hetkellä, koska siellä ei ole kukaan, joka kyseenalaistaa sitä laskua. Mutta yksityisellä sektorilla meillä on kyseenalaistaja joka ikinen kerta, kun meillä lähtee lasku. Joten sen pitää tuottaa lisäarvoa sen ansainnan. Ja nyt se, niin kuin se mitä tässä ollaan rakentamassa, niin pyritään tuottamaan lisäarvoa, josta joku meidän näkökulmasta joku olisi vielä halukas maksamaan, ja sote-valinnanvapausmaailmassa se maksu syntyy sillä, että me pystytään hoitamaan paremmin se potilasjoukkoon, mutta me toivotaan, että siihen tulee laatuperusteinen maksu, jotta meidän kannattaa tehdä tämän tyyppistä touhua jatkossakin. No, eli sitten tämä data, kun sitä sitten haaveillaan, että se tosiaan pitäisi saada useamman toimijan siilosta, niin kyllä mä jotenkin näen, että sen et siihen pitää löydetä niinku keinot, ja varmaan ne löytyy ne keinot niinku niiden rajapintojen osalta. Totta kai asiakkaan konsentoinnilla ja luvalla, ja nyt mä tässä alussa opin jo, että THL on tekemässä duunia ja STM sen eteen, että joskus asioista ei välttämättä lupaa ehkä tarvittaisikaan, vaan se olisi niinku automaattilupaisi olemassa. Että se data saadaan sen analytiikan pohjaksi. Kun tähän mahdollistaa sitten sen jälkeen tämä uusi lainsäädäntö, mitä on tulossa, ja tämä, että se data on tuolla, sehän mahdollistaa ihan huikeita asioita meille. Tämän Watson-tyyppisen lähestymistavan koko kannan päälle. Siellähän voi olla joku toimija. Toivottavasti THL saa rahaa ja Vesa saa vähän enemmän ihmisiä itselleen. Että teette jonkun analyysijärjestelmän, joka niin kuin jauhaa lävitte kaiken sen datan läpi, mitä meillä kansalaiset on. Ja se tuottaa sen meille jollakin nätillä tavalla meidän omalle terveystilipalvelu. Että hyvä Juha, oletko kuule huomannut, että laiminlyöt tätä asiaa itsestäsi. Kun faktahan on se, että mehän laiminlyödään. Kun teillä on niitä, te käytte lääkärillä ja teillä on joku krooninen sairaus, niin sitten sanoo, että tuu vuoden päästä uudestaan. Ja sitten olette hirveän tyytyväisiä, että kaikki on mennyt hyvin ja vuoden te hillutte, miten satutte. Ja sitten te menette sinne tai te ette me. Te todennäköisesti unohdatte mennä vuoden päästä ja menette ehkä puolentoista vuoden päästä sinne. Ja sitten jos otetaan labroja ja oikeasti niistä niin kuin diabetekseltä pitäisi kiinnittää huomiota vain 10 asiaan, mutta niistä muistetaan kiinnittää huomiota vain 4 asiaan. Ja te ette edes tiedä, että ne 6 muut on jäänyt laiminlyötyä, jollei sitä data-analytiikalla tehdä näkyväksi. Eli se, mitä me tuossa meidän etydimaailmassa tehdään. Ja silloinhan tämä mahdollistaa tämmöisiä keskitettyjä päätöksentukiskriptejä. Ja tämähän ei ole niin kuin, tämähän on aika yksinkertaisesti insinööritiedettä, että nämä perustuu vain, että if-then-lausekkeisiin. Että jos potilaalla on matala hemoglobiini, niin katso, että onko MCV, siis joku toinen veriarvo, toisen kokoinen ja tämmöinen näin. Että ne voidaan niin kuin rakentaa koko tämän järjestelmän päälle. Niitä ei tarvitse välttämättä rakentaa jokaiseen potilastietojärjestelmään itsessänsä. Ja sitten tämä muistutajuttu potilaalle, niin se on semmoinen, mikä on ainakin osalle teille uutta. Me on nyt harjoiteltu sitä niin kuin about vuoden verran. Eli tällä muistutajalla me tarkoitetaan sitä, että me poimitaan joitakin asioita siitä meidän potilastietojärjestelmästä ja lähetetään hänelle sitten sähköinen muistute. Ja siinä kohtaa me on jouduttu vielä olemaan nöyriä. Me kerätään niin sanottu lupa potilaalta. Me kysytään jokaiselta, joka käy meillä, kysytään lupa, että saako häneen olla yhteydessä siten, että olemme siitä potilastietojärjestelmästämme penkoneet ja löytäneet kenties jotain muistutettavaa. Ja sen jo ensin tämän kertominen on haastavaa ihmiselle lyhyessä lauseessa, että se ymmärtäisi, että tällä halutaan hyvää eikä pahaa, koska se niin kuin ei ihmiset ole niin kuin tottunut, että mitään tämmöistä voisi olla olemassakaan. Niin kuin mielikuvituksessa ei olekaan, että joku voisi minua muistuttaa jostakin tämmöistä asiasta. Joten semmoinen 55% vaan antaa luvan tämmöiselle. Mutta niille, jotka on antanut luvan, niin sitten me tehdään, me myllätään se meidän potilastietojärjestelmä ja katsotaan sieltä vaikkapa juuri tämä, esimerkiksi tämä kolesteroli, että jos se kolesteroliarvo ei ole niin kuin niissä minimihoitotavoitteissa ja sitten kenties vielä se lääke on loppumassa, niin meiltä lähtee sitten näille ihmisille sähköposti, jossa lukee, että hyvä,
hyvä terveystalon asiakas kautta potilas, että tämmöistä on löytynyt ja sun olisi syytä kiinnittää tällaiseen ja tämmöiseen asiaan huomiota. Ja sitten sen on meidän yksi ylilääkäreistä kirjoittanut sit siihen kehittämisylilääkärin alle, että se, niin kun, se kyse ei ole mainoksesta, vaikka sitten muistakaa, että koska meidän pitää ansaita meidän rahamme, niin totta kai se tarkoittaa sitä, että me pyrimme toivomaan, että se ihminen pysyy meidän hoidon piireissä eikä lähde muualle, josta sitten me tietenkin saamme sen ansaintamme. Että kaikille jostakin pitää syntyä se raha, jolla kaiken tämän toiminnan kehittää. Mutta tämä muistutesysteemi, ja, tai toinen, että me muistutetaan sitä, että potilas ei ole muistanut käydä jossakin kontrollilabrassa. Siitä me lähdetään SMS-viesti. Nyt kun me on lähdetty näitä, siis näitä SMS-viestejä varmaan kohta miljoonia ja sitten näitä sähköposteja nyt satoi tuhansia, niin totta kai niistä on tullut palautetta. Yksi SMS-viestipalaute on tullut ja niistä sähköpostiviesteistä on tullut muutama. Mutta se kertoo sitä, että muistan, että se palautteiden määrä on, niin kun, se on äärettömän vähäinen ja kertoo, että ihmistä pitää sitä niin kun odotettuna. Ja ehkä niin päin sanoisin, että kun ihan aikoinaan lähdettiin ihan simppeleimmästä muistutteesta, eli siitä, että SMS-viestille, että sinulla on varattu lääkäri aika huomiseksi muista tulla tyyliin. Että kun me säästösyistä, kun oli rahasta tiukkaa, pantiin se poikki, että kun ne SMS-viestit maksaa kuitenkin niiden lähettäminen, niin eihän siitä tullut, kun muutamassa viikossa tuli hirveästi negatiivista palautetta siitä, että tämmöistä, tätä palvelua ei ole. Eli kun se on kerran jo tuotu sitten se palvelu ihmiselle, niin pitää sitä itsestään selvänä, että se on. Sitten me pantiin se päälle, todettiin, että ei me enää voida niin mennä taaksepäin kehityksessä. Ja me lyön vetoa, että kun me saadaan niin ihmiset tottumaan näihin erilaisiin muistutteisiin terveysasioista, niin me ei enää päästä taaksepäin siitä, että ihmiset pitää itsestään selvänä, että heille muistutetaan siitä, että verikokeen aikaan on aika ottaa se, tai että verikokeen tulos on sen kaltainen, että tästä pitäisi keskustella lääkärin kanssa, tai että joku asia on muuttumassa. Esimerkiksi, ja semmoinen, mikä meillä ei vielä ole, mutta mä sitä, kun se jää strukturoidussa muodossa meidän järjestelmässä, on vaikka silmänpainetautin potilas, kun sitä silmänpainetta mitataan, niin se pitäisi mitata sitten pari vuoden päästä vähintäänkin uudestaan, niin eihän meidän järjestelmät hän ei tue tätä potilasmuistuttamista, vaan me luotetaan siihen, että ihminen muistaa ne itse. Rokotteessa me on päästy jo pidemmälle, kun meillä on rokotekortit, niin me päästään niin kuin katsomaan, että sarjasta puuttuu että on kolmen rokotteen sarja ja kaksi on vaan otetettu, niin kolmannesta pitää päästä muistuttaa. Ja nyt kun nämä dataa on sitten useamman toimijan siilossa, niin tähän samaan pitäisi päästä sieltä, että me poimitaan ne samat data-alkiot sieltä muualta. Koska voihan se olla, että se on kolmesta rokotteesta kaksi hakenut meiltä ja kolmannen jostakin muualta. Ei meidän ole järkeä sitten muistuttaa, josta kolmas on haettu jostakin muualta, vaikka se epätodennäköistä onkin. Mutta meidän pitää päästä siihen, että se data on poimittavissa sieltä kannasta tällaiseenkin käyttöön. No, jälleen me tullaan tähän, mitä mä oon tässä pyöritellyt, että kenellä sitten on intressi tuottaa ja kehittää näitä palveluita. Että onko se sitten se maakunta, vai onko se sitten STM kautta THL, THL:n operyksikkö tai joku muu, vai onko se sitten se terveystalo ja tai Uudenmaan maakunnan sote-terveyskeskus. Vai ollaanko me kaikki yhdessä? Mä en aivan täysin luota niin kuin pelkkään demokratiaan, jos mä sanon suoraan, koska sit voi tulla vähän semmoista laagom, niin kuin, vähän niin kuin semmoista hankalaa. Menkää nyt vaikka Helsingin kaupungin niin kuin, sähköisen asioinnin palvelun nettisivulle, niin nehän on rakennettu siten, että siellä se joudut niin kuin käsittämättömiin luuppeihin, jotka palauttaa sut väärin kohti, niin ne on tehty niin kuin tyypillisesti, että joku on tilannut palvelun, siinä on tehty speksit ja sitten sen on tuottanut palvelun tuottaja ja sitten se pysähtyy siihen. Meillä terveystalo, meillä ei ole varaa sellaiseen, meillä ei ole varaa siihen, että se jää niin kuin huonoksi, koska kun meidän piti saada se asiakastyytyväisyys, asiakaskokemus semmoisesti, että joku haluaa tulla meille huomennakin. Ja tämä on se, siksi mä niin kuin mietin, että tässä pitäisi olla vähän samaa kuin siinä soteessa on, että sote sinne perusterveydenhuollossa se rakentuu nyt markkinaehtoisuuden pariin, vaikka te ette halukkaan sitä sanaa käyttää, mutta on markkinaehtoisuus, se kilpailu tuo siihen sen dynamiikan, joten siellä pitää olla niin kuin kilpailuelementtejä tässä, mutta siellä pitää olla voimakas julkisen vallan vahva ohjaava käsi ja tavoitteet jotenkin syntyy sieltä julkisen vallan jutusta, ja jotkut asiat pitäisi tulla julkisen vallan pohjana, ja ettei käy niin, että sitten se on liian kallista tai hankalaa kehittää. Ja
tästä vaan niin kuin viittaan siihen ihan aiheelliseen sairaanhoitajaliiton huoleen, että miten yksittäiset sairaanhoitajat pääsee tässä järjestelmässä, pystyy toimimaan, kun niiden pitää liittyä kantapalveluihin ja syntyy kaikenlaisia kuluja. Tämä on kuulkaa vakava ongelma, koska mä voisin sanoa toistakin, että tämä ei ole vakava ongelma, mutta sitten mä sanoisin niin kuin pirunsarvet otsalla, koska tietenkin terveystalon kaltaiset, mehän pärjätään tässä, kun me ollaan suuria, niin me mitä tahansa täältä tulee käskyjä, niin me sitten me pannaan kättä lippaan ja tehdään se, ja meillä on koneisto, joka rakentaa sen, ja ne on helvetin, anteeksi, ne on äärettömän kalliita nämä kaikki niin kuin laatujärjestelmiin liittyvät asiat, mutta me tehdään ne. Ja samalla joku meidät saattaa nähdä, että tämähän on hyvä, tämähän on markkinoille tullut niin kuin este jollekin muulle. Että kynnys vaan nousee muille päästä, mitä vaikeammaksi ja monimutkaisemmaksi tulee, mitä kalliimmat lisäpalkkiomaksut tulee kaikkiin systeemeihin, niin sen varmemmin tänne ei tule muita enää sille samalle apajille. Mutta en mä semmoista yhteiskuntaa halua. Et musta on niin kuin, meidän pitää huoli, että sinne saadaan niin kuin monipuolinen verkosto palveluntuottajia, ja silloin täytyy olla varovainen siinä, ettei tule liian teknisesti hankalaa niin kuin päästää vaikkapa niitä pieniä sairaanhoitajayrittäjiä sille markkinoille näiden kantahintojen ja vaatimusten kautta. Vielä se, että mitä muuta tämä kanta tuo, niin kyllähän tämä tuo niin kuin aika jänniä juttuja meille kaikille. Tänään tulee tämmöisiä arbitraattoreita, kun hoitoketjuhan voidaan pilkkoa jatkossa niin kuin ihan totaalisesti. Joku voi tuoda tänne kuvantamisen palvelut, joku tuo labrapalvelut, ja ne on sitten sinne järjestelmässä, ne onkin niin kuin, ne on kuitenkin sitten loppujen lopuksi hoidon ja potilaan ja lääkärin käytettävissä, ja kyllä se tarkoittaa sitä, että se tarkoittaa niin kuin toiminnan ja markkinoiden muuttumista ihan totaalisesti, koska kaikille, niin kuin mä sanoin, niin sille pitää löytää niin kuin hinnoittelu- ja ansaintamalli. Ja jos sä viet auton korjaamolle, niin toista tällä hetkellä sä et niin kuin voi viedä sinne omiin jarrupaloon. Tai voithan sä viedä, sä haet ne jostakin harvat jarrupalat, mutta kyllä niin kuin, ei se autokorjaamo kauheasti tykkää siitä, ja ne ottaa sulta jonkun ylimääräisen rahan siitä, että sä viet sinne niin kuin omat varaosat. Mutta terveydenhuollossa, niin että vaikka me terveystalon, me painetaan sen kanssa, että kun meillä on kokonaisuus, josta meillä syntyy tietty taloudellinen tulos, jolla voidaan tätä hommaa me pyörittää, niin sitten kun sinne syntyy niin kuin joku, joka tuottaa kapeasti jonkun tietyn osasen niin kuin näennäisen halvalla tai ihan todellisen halvalla, niin se rikkoo meidän hoitokokonaisuutta ja hoitoketjuamme, ja tämä kanta tulee mahdollistamaan sen vielä enemmän, joten meidän pitää sopeutua ja löytää keinot pärjätä semmoisessa maailmassa, missä hoitoketju on palasteltu ihan totaalisesti. Ja olisiko mulla vielä yksi diaa, joo, mulla on 2 minuuttia aikaa. Syntyykö tähän vielä jotakin ihan uuden uutta, ja mun heitto on se, että syntyy vielä joku ihan uusi osapuoli, joka ottaa tämän datan sieltä päältä ja jalostaa sen ja tuottaa sen uuden palvelun. Et tuleeko Rovio, joka kehittää tai joku Apple tai ties mikä Supercell, joka vaikka Supercell jonkun pelin kautta, joka pyytää konsentin luvan siltä kyseiseltä pelaajapojalta, tytöltä, ja sen luvan perusteella se imuroikin sen datan sieltä, joku kannasta itsellensä ja jalostaa sen datan jonkun näköiseksi uudeksi modulaariksi, jos on ne muistutteet ja kannusteet, ja se yhdistää sen potilaan johonkin muuhun asiaan, mitä hän tekee ohi terveydenhuollon, ja tekee siitä jonkun palvelutuotteen. No musta se vastauksen pitäisi olla, että kyllä, mutta se, että kuinka helpoksi ja kuinka mahdolliseksi tämä tehdään, niin se onkin musta kiinni sitten meidän niin kuin virkamiehistä ja siitä, kuinka te valmistelette lainsäädännön, eikä pelkästään lainsäädännön, vaan kuinka ne käytänteet sitten toteutuu. Ja musta olisi kannustettavaa, että tämä tehtäisiin mahdollisuudeksi mahdollisimman helposti, koska tämä on se, mikä toisi meille Suomelle sen kilpailuedun ja mahdollistaisi sen uuden teollisuuden ja teknologian syntymisen. Kiitos. Olisiko tähän loppuun sitten vielä kysymys Juhalle? Siellä, onko Hilkalla kysymys? On. Nyt pitäisi olla päällä. Joo.
Iso kiitos erittäin inspiroivasta ja mahdollisuuksia niin kuin virittävästä puheenvuorosta. Ja, me suomalaiset ollaan semmoisia HC-härpäkkeiden käyttäjiä, tykätään, että meidän omista juoksulenkeistä ja monennäköisistä muista asioista pitäisi niin kuin saada laitettua tuonne verkkoon dataa. Näetkö mitään mahdollisuuksia, että tämmöiset itse tallennetut tiedot ja sitten terveydenhuollon palveluntarjoajan tiedot voitaisiin jotenkin yhdistää? Että se tietyllä tavalla voisi niin kuin sitouttaa sitä potilasta siihen omaan tilanteeseen, se voisi sitouttaa myös siihen palveluntarjoajaan, mutta mitä niin kuin tämmöisen kahden erilaisen datan, jotka tulee eri lähteistä, ja nimenomaan vielä sen niin kuin asiakkaan potilaan tuottaman tiedon yhdistämisestä, niin mitä mahdollisuuksia näet siellä? Joo, kyllä mä näen, me on paljon meidänkin organisaatiossa tutkittu ja pohdittu ja käytetty ihan hirveästi aikaa sen selvittämiseen, ja se, että me ei ole vielä päästy eteenpäin, johtuu ihan siitä, että kun puuttuu yhtenäiset standardit sen datan keräämiseen, että voisi tehdä niin kuin diili, että Polarin data tulee meille, mutta entäs Garminin data, niin täytyy olla niin kuin malli, millä, että meiltä puuttuu vielä maailmasta selvästi tämä niin kuin siihen joku välipalvelukeskus, joka pystyisi niin kuin yhtenäistämään sen datan, mutta kyllä se tulee, että joku keksii siihen keinon. Ja se, tietenkin se on yksi tärkeä osa on toki, niin kuin sanoit, se on se liima, että se pysyy samaa palveluntuottajalla. Se on yksi, mutta toinen, että se mahdollistaa niin kuin uudenlaisen niin kuin ajattelutavan. Mut tässäkin mä sanon, että se iso haaste meillä niin kuin palveluntuottajana on, että se muuttaa se meidän tavan toimia. Että jos mä tällä etyylillä halusin kuvata teille, että tämä muuttuu niin kuin yksilökeskeisestä enemmän niin kuin massa-ajatteluun. Mutta se seuraava askel on vielä se, että se muuttuu vielä enemmän tämmöisen lennonjohtotornimaisen tai tulajohtotornimaisempaan ajatteluun. Että mehän tarvitaan niin kuin sentraalikeskus Suomeen, vaikka terveystalo, johon se data tulee ja meillä joku niin kuin suunnittelee, että mikä on se niin kuin jalostaminen siitä, jotta sitten sinä ja se yksittäinen lääkäri voi sitten keskustella siitä datasta, niin meidän on pitänyt jalostaa se sekä sulle että sille lääkärille, että rakentaa siihen sääntömaailma, että if and then maailma. Eli se onkin tullut sieltä keskuskonttorin kautta, siis sen tulajohtotornin kautta, jos ymmärrät tätä yhtään tätä mun analogiaa, niin se jalostaminen sille, että sitten olisi jotakin hyötyä sulle. Ja tämä on nyt se vaikeus sitten tietenkin meillä, että kun me ollaan kaikki vähän lainausmerkeissä pieniä toimijoita, niin tuo vaatisi niin kuin aika paljon resursseja ja tietysti täytyy pelätä, ettei käy niin, että joku Applet ja Googlet sen keksii, mutta nehän ei sitä keksinyt, kun ne ei päässyt koskaan sen kovan datan ääreen, eli sen niin kuin sairaaladatan ääreen, mutta nehän yritti kaikki Google Healthit ja vastaavat vähän tätä sun ajatusta, mutta että ne ei pääse siihen, kun nyt puuttuu se raskas data, mutta että nyt Jenkeissä on niin kuin selvästi nähdä, että Mayo Clinic ja Apple tekee yhteistyötä. Ja nyt meidän pitäisi kiireen vilkkaa ja miettiä kanssa, että mikä on se tapa. Mutta se muuttaa myöskin siis meidän organisaatioiden tapaa järjestää meidän normaali toiminta. En malta olla kysymyttä vielä jatkokysymystä, että jos sieltä äpsitehtaan joulupukilta toivoisit jonkinnäköisen tämmöisen sovelluksen, niin mihin vaivaan tai mihinkä seikkaan sen pitäisi niin kuin ensimmäisenä keskittyä? No kyllä mä näen, että se on se hoitopolku, että se datan taikominen potilaalle sellaiseen muotoon, että hän ymmärtää niin kuin pitempää perspektiiviä, eikä vaan tämän päivän hetkeä. Eli että näyttää historian ja antaa vähän niin kuin puutetta tulevaisuuteen ja kertoo suunnitelman, että sinun Juha pitäisi edes näitä ja näitä asioita tehdä, että kun käyt 3 kuukauden päästä, sun pitäisi katsoa itsestäsi näitä asioita ja vuoden päästä sun pitäisi ottaa nämä verikokeet, koska muutenhan siinä on niin kuin ihan hukkaan heitetty, että on otettu joku yksittäinen juttu aikaisemmin. Se on niin kuin tämmöinen ohjauksellinen tapsi. Hyvä, kiitoksia. Kiitos Juhalle hyvästä esityksestä. Nyt lähdetään sitten lounaalle.